Hyvää Halloweenia kaikki Satumetsän kuuntelijat. Nyt luen teille sadun. Manalan neito, jonka on kirjoittanut Fredrika Runeberg. Elämä on rakkautta. Tahdotko kuulla tarinan Kalman tyttärestä? Tummana vyöryy tuonen virta, kuka häämöttää sumussa sen rannalla, kuka lähestyy Manalan pimeää pirttiä. Kalma seisoo rannalla, hän kutsuu Manalan tyttäriä. Kalman tyttäret, tuoni lähestyy tummaa kotiansa, vahva valtias. Maan herra lähestyy saaliineensa. Komea on tuomansa saalis. Kalman tytär sisaristasi nuorin, tartu airoihin, siirrä venho virran toiselle rannalle. Jos oljuu venho verkalleen tummaa vettä, hiljaisin airon vedoin soutaa Tuonelan tytti. Katseensa tähyää kauas, tuonne missä lähestyy tuoni. Kenet voimakas, kaikki kadottava hävityksen ruhtinas mukanaan tuopi. Kalpea nuorukainen, vartesi osoittaa voimaa joka jänteessä. Miten olet antanut itsesi voittaa? Molemmin puolin ylpeätä otsaasi riippuvat uhoitellen kiharasi. Nyrkkiin pusertunut kätesi pitää vielä suurta säilää ja vielä viipyy vihan hehku ohimoillasi. Vielä veri rintasi haavasta punaisena pulppuaa. Sinun oli voima, sinun oli kauneus. Miksi sallit tuonen viedä sinut mukanaan? Mutta silloin kuului kanteleen kieliltä sävel. Pieno tuulahdus värähdytti valjua vettä. Laulu kajahti, sointuivat sanat. Kalmattaren venho pysähtyi. Tuoni ei pysähtynyt, riensi vaan yhä menoansa eteenpäin. Liian on myöhäistä vanha laulaja, huusi Kalmatar rannalta. Ei tuoni tempaamaansa saalista takaisin anna, jouduta lauttaasi, Manalasta ei kukaan palaa. Mutta täyteläisempänä kaikui laulu, voimakkaampana soivat sanat. Sanan valta voitti raudan vallan. Voimattomana hervahti tuonen saalista kohden ojennettu käsi. Nuorukainen aukaisi silmänsä. Uhkaavana kajahti hämärässä Kalman ääni. Haa, vanhus siellä ylhäällä, vieläkö loitsujasi luet? Kohta on kuitenkin valtasi lopussa. Mutta venhossa istui Kalmatar. Hän katseli värähtämättä nuorukaista. Sävelen soidessa kirkastui vähitellen katse. Silmästä vierähti kyynel. Ensimmäinen sieltä kiertynyt. Taaskin kaikui Kalman ääni uhkaavana pimeässä. Kalmatar, sinä äitisi nuorin, mene, seuraa paennutta saalista ulos maailmaan, kiinnittäydy hänen kupeeseensa, ime veri haavastaan, voima lihaksistaan. Tuo emosi kotiin takaisin ryöstetty saalis, ei elämä saa kuolemaa voittaa. Kalmatar, mene. Heräävän nuorukaisen vieressä seisoi Kalmatar kuin niityllä öinen sumu. Nyt kohotti nuori sotilas päätänsä ja syleillen häntä seisoi Kalmatar, iloiten siitä, että saisi viedä hänet kotiinsa. Mutta silloin huusi nuorukainen. Väisty aave inhottava, maadu maahan maan hyväksi, jossa sieltä tullut lienet tai ilmahan asetu, kotis kurja jos on siellä, tai vaivu vetehen, kalojen jos siskolienet, tytär mustien murien.
Kamalan katseen loi Kalmatar nuorukaiseen, mutta häntä katsellessaan kiertyi taaskin kyynel hänelle silmään ja kuin laskeutuva sumu, kuin häämöttävä varjo haihtui hän pois. Mutta omassa kodissaan uhkeassa Hamilassa lepäsi kalpea nuorukainen vuoteellansa. Vieressä istui äiti ja siveli haavoitettua hiljaa ihmevoiteella ja sitoi hienoja siteitä haavoille. Loitompana seisoi rikas tyttö, joka oli luvannut tulla haavoitetun morsioksi, mutta hän ei puhunut mitään, seisoi vain ovella katsellen huoneeseen. Silloin suhahti viileä tuulahdus ovesta hänen vieressään, ja samassa seisoi Kalmatar haavoittuneen vieressä. Kauhistuneena peräytyi nuori morsian ja kaatui tunnottomana kartanolle. Sairas tahtoi nousta häntä auttamaan, mutta äiti asetti hänet varovasti takaisin vuoteelle, ja voimakas nuorukainen lepäsi siinä kuin lapsi, äidin rientäessä taintunutta auttamaan. Mutta hiljaa kuiskasi Kalmatar. Suudelman, jos huulillesi soisin, olisit omani, mutta oi, emoni kartanoissa, joissa kadotus ja hävitys asustavat. Rakkaus on elämää. Miksi lempisi kuolon neito? Sua vain joskus olla vuoteesi vierellä, joskus nähdä sinut onnellisena rinnalla sen, jonka sydämessä lämmin veri ja ehkä lämmin rakkauskin asuu, mutta joka ei kuitenkaan saata sua rakastaa kuin minä. Älä työnnä poloista pois elämästä, valosta, luotasi. Ja Kalmatar painoi kalpean otsansa ristittyjä käsiänsä vasten nuorukaisen edessä, joka kammolla katseli häntä ja käski häntä poistumaan. Taas vilahtikin Kalmatar pois. Ainoastaan tiedottoman tytön vieressä viivähti, silitti lempeästi kylmillä käsillään kultaisia kiharoita ja laski kätensä hänen otsalleen. Mutta kun neito silmänsä aukaisi, hiipi poloinen huuaten pois. Puron reunalla istui sitten Kalmatar ja lauloi hiljaa itseksensä. Kalmatar, oi kaukomieli, miksi lämpöä sä etsit, lämpöä ja iloisuutta, riemuako emollasi tuonelassa tummaisessa, riemuako siskoillasi manan mustissa majoissa, riemua en etsikään, etsin lämmön pisaraista, pientä kuin on sydämessä pääskyn linnun pienimmänkin, kukan hennoimmankin syissä, tomu hiukan helmasessa. Valon sädettä mä etsin kipunaista himmeätä, pienoista kuin perhon silmä. Mutta on lämpöä vain hällä, hän on yksin valo, ilo, hänmi sinut raukka hylkäs. Tainnut tuonen neito, valhe unta ällös nähkö. Yöt ja päivät valvoi Kalmatar nuorukaisen vieressä tämän nukkuessa. Ummistuneita silmiä hän yhäti lemmellä katseli ja kalpealle poskellensa levisi vienon rusohohteen vivahdus. Mutta nuorukainen heräsi ja Tuulosen lailla pakeni poloinen pois. Ja taas lauloi manalan neito. Jospa olisin sirkku pieni, jota armas kuuntelevi, oisin edes kukka vieno, jonka taittoi kullan käsi. Tuulahduksena, jos saisin poskiansa vilvoitella, valoisa ois kohtaloni. Luoja lempeä mun salli lumihiuteheksi tulla suortuvilla sulavaksi, tahi kuplaseksi vainen käsillänsä haihtuvaksi, taikka mullan tuhkaseksi, jota astelisi armas. Aika kului edelleen.
Sairas parani ja lähti niin eräänä päivänä morsiammensa vanhempain luo ja sanoi, antakaa mulle neito viedäkseni hänet vaimokseni kotiini. Mutta neitosen äiti vastasi, ken nopsan hirven kytkeä tahtoo, ei pidä viipyä. Ken kiitävää kosken kuohua tavoittaa, ei saa odottaa. Hirveä nopsempi, kosken vettä häilyvämpi on neidon mieli. Tyhjän pesän tapaa vitkastelija. Reipasta nuorukaista, eikä kalpeaa sairasta, rakastaa neidon sydän. Ja pois kerran rikkaan kosian lähti hän etelään. Nuorukainen ei sanonut sanaakaan, mutta kultaiset kihlat kädessä musertuivat muruksi, jotka tunkeutuivat käteen hänen astuessaan ulos ovesta palatakseen kotiin. Hän ei sitä huomannut. Nuorukaisen rinnalla asteli Kalmatar, kalpea neiti. Hän vilvoitti hehkuvaa poskea. Hän laski kätensä nuorukaisen sydämelle ja tyynnytti sen tuimaa tulista kuohuntaa. Nuorukainen heittäytyi alas nurmikolle. Vielä viipyi hänen vieressään Kalmatar. Hän seurasi onnetonta ilomielin, sillä tämä ei häntä nyt karkoittanut, mutta voi, siksi vaan ettei häntä huomannut. Hiljemmin hyökyi vilvoittunut veri nuorukaisen suonissa, helpotti jo hehkuva poltto sydämen. Vai meni silmänkin vihainen vimma tuonen neitosen hoitaessa. Mutta silloin heräsikin nuorukainen tajuamaan ulkomaailmaa ja huusi harmistuneena. Poistu, peikko, miksi minua vainoat? Ja usvana haihtui neidon haamu pois. Mutta synkässä hongikossa keskiyön myrskyssä lauloi Kalmatar. Peitä yö Kalman tyttö, ettei silmä häntä keksi. Riehu raju siivin myrsky, äännä ettei kuulis korva. Sakene oi synkkä metsä, jottei jalka luokses löydä. Kätke helmahasi raukka, toivoton mi yksin ompi. Elämässä, kuolossakin kaikilla on toivo vielä. Tuonen tytti tuiretuinen toivoa ei tunnekaan. Mutta lännestä tuli kansanjoukkoja yli meren. Tulella ja miekalla he hävittivät maat ja pyhäköt. Ja nuorukaiset nousivat muukalaisia vastustamaan ja joukkoja johti Kalmattaren lemmikki. Vaan valtavana vyöryi vierasten virta vastaan. Yhä edemmäksi tunkeutuivat muukalaiset, ja nuorukaiset kaatuivat kuin kaatuu honka kirveen iskusta. Kalmattaren nuorukainen seisoi vielä yksin pystyssä kaatuneen joukon keskellä, mutta silloin lensi siivekäs nuoli hänen sydämeensä. Hän kaatui, miekkojen melske vaikeni, taistelutanneri jäi autioksi. Mutta kaatuneen vieressä seisoi Kalmatar. Kuolon tyttö ei voinut kaatunutta herättää eloon. Silloin ilmestyi öiselle tantereelle ylevä olento. Korkeuksia tavoitti voimakas pää, jolta hopealta hohtavain suortuvain viljava vuo aaltoili. Hiljaa häilyvät viitan valkeat poimut öisessä tuulessa. Vakavuus asui ylevällä otsalla, mutta lempeältä, vaikkakin samalla vakavalta näytti kauniisti kaareva, tuuhean parran ympäröimä suu. Ylevän haamun luokse astui Kalmatar ja sanoi, isä, katso nuorukaista, saako tuoni hänet omaksensa temmata? Täytyykö hänen tulla vieryksi autioon Manalaan? Madotko saavat runnella tätä ruumista, vankkaa kuin vuori, kaunista kuin päivän valo? Neito, sanoi ylevä vanhus, olet Manalan tytär. Isä, vastasi neito, nöyrästi notkistaen päätänsä.
Kotini oli Manalassa, mutta laulusi antoi mulle rakkaudessa kauniimman kodin. Kerran ennenkin palautit kaikki voivalla laulullasi nuorukaisen hengen Tuonelan tuvilta. Isä, solmi sanat sanoihini, älä sallin nuorukaista viedä pimeään Manalaan. Ylöspäin kohosi vanhuksen katse hänen vastatessaan. Tuonen neito, minunkin valtani väistyy voimakkaamman tieltä. Vaka, vanha Väinämöinen lähtee pois. Vanhus lähti ja yöhön ja murheeseen jäi Kalmatar, sillä ei hän tiennyt mistä etsiä häntä, joka auttaa taitaa. Silloin kuului kaukaa hiljainen laulu. Tähtönen tuikahti kirkas taivaan laella ja Kalmatar vaipui polvilleen olennon edessä. Riemusta vavisten tarttui neito hohtavan valkean vaatteen liepeeseen ja painoi päänsä alas. Ja neidon olkapäälle kasvoivat välkkyvät siivet ja valon loistaessa polvistui, miekan terä maahan käännettynä haavoittunut nuorukainen. Mutta kun olento taas poistui, vaipui nuorukainen kalvenneena maahan ja neito kumartui hiljaa hänen puoleensa. Vapautti suudelmalla hänen henkensä ja lensi sen kanssa ei enää Manalaan, vaan autuaitten asuntoihin, korkeampahan kotiin. Sen pituinen se.